Hyvät Inderes TVn katsojat, meillä on täällä haastattelussa Juha Saarela Puuilasta. Morjesta pöytään. Morjesta pöytään. Joo, teidän Q2-raportti oli tosi ilosta luettavaa. Miten kvartaali eteni näin toimitusjohtajan näkökulmasta ja missä te onnistuitte erityisen hyvin? Alkuvuosi raahustettiin siinä, Ukrainan sota alkoi ja asiakkaat oli varovaisia. Ehkä jonkunlaista shokkitilaakin oli siinä ihan laajemminkin yhteiskunnassa. Kevät viivästyi. Q2:lla toukokuussa tuli kevät. Asiakkaat uskalsivat lähteä liikkeelle. Meillä oli hyvä saatavuus. Markkinointikone jauhoi. Ja kyllä meidän henkilökunta myöskin teki erinomaista työtä. Näiden tekijöiden yhdistelmä tämä on. Mä uskon, että Puuilon valikoima tässä tilanteessa toimii ehkä suhteellisesti toimialaa paremmin. Me myydään tavaroita, jotka ovat edullisia ja auttavat ihmisiä säästämään. Just näin. Ja miten, jos miettii vielä, miten se myynti eteni kesän edetessä? Toukokuussa lähti hyvin myynti nousuun, mutta erityisen hyviä oli sitten kesä ja heinäkuu. Ja kuten me ollaan kerrottu, niin on jatkunut myöskin sitten siitä eteenpäin. Mutta ne oli hyviä, erityisesti kesä ja heinäkuun oli hyviä myynniltä. No, sitten rahavirta oli myös erinomainen viime kvartaalin vähän heikomman suorituksen jälkeen, niin onnistuitte varastotasoja laskeen. Tarviko teidän ollenkaan vauhdittaa sitä alennuksilla ja jätettiinkö niitä varastoja sinne ensi kevääseen vielä jotain? Joo. Vastaan tähän vähän laajemmin, eli muistetaan viime vuoden ongelmat kansainvälisessä tavaraliikenteessä. Toimitusajat valmistajilla piteni, oli raaka-aine- ja komponenttipulaa ja erityisiä ongelmia oli merirahdeissa. Ja vaarana oli se, että tälle vuotta tavaroita saadaan vähemmän tai ei saada jopa ollenkaan. Ja aika laajasti toimialalla varauduttiin tähän ja niin myös me tehtiin normaalia suurempia tilauksia. Ja tällä tavalla varmistettiin, että saadaan tavaraa. Sitten keväällä kevätkauppa viivästyi ja tuli näitä häiriötekijöitä kysyntään, jolloin sitten se ei lähtenyt purkautumaan varastot normaalilla tavalla. Nyt Q2:n aikana myynti on noussut roimasti ja tätä myötä meidän varasto on sitten lähtenyt ihan suunnitelusti myöskin laskemaan. Ja tästä se ihan johtuu, että kauppa on käynyt hyvin ja meidän erityisesti tähän kevät- ja kesäkauteen liittyvä varasto on sulanut erinomaisen hyvin. No, hyvä. Sitten sähköhinta on paljon puhuttanut tässä kuluttajia. Ja sitten jos miettii teidän omaa sähkön kulutusta, niin onko teillä myymälöissä ensinnäkin sähkölämmitystä vai kaukolämpöä ja millaiset suojaukset teillä on sähköhinnassa? Hyvä, tämä on hyvä kysymys. Meillä mennään ensin sähköön Puuilolla ja ainakin meidän tyyppisessä kaupassa me ei olla kovin energiaintensiivinen toimija tai toimiala, kun puhutaan tästä meidän vähittäiskauppalajista. Me ollaan suojattu, me ollaan hankittu meidän sähkö jo vuosia sähköhankinnan ammattilaisen kautta ja meillä on sähkö suojattu. Meidän sähköhinta perustuu sähköfutureihin ja kun nyt katsotaan, niin tämä vuosi me ollaan menty varsin normaalihinnassa. Ensi vuoden alkupuolella käy pikkusen pieni hyppäys ja taas sitten Q2:sta eteenpäin, niin meidän sähköhinta on lähes, sanoisinko näihin olosuhteisiin, normaali. Mutta Puuilo ei ole iso sähkönkäyttäjä ja meidän sähkönkulutus tulee pääasiassa valaistuksesta. Ja samaan aikaan, kuten me ollaan kerrottu, niin mehän tehdään muun muassa valaistukseen saneerauksia joka vuosi. Me vaihdetaan paljon sähköä kuluttavat loisteputkivalaisimet LED-valaistukseen. Sitten me ollaan aloitettu myös kiinnittämään huomiota meidän sähkön käyttöön myymälöissä. Tietysti tämän nykytilanteen aktivoimana erityisesti. Ja sitten me ollaan myöskin tehty, kuten kerrottu, niin aurinkovoimaloita, joista me sitten ostetaan sähkö niiltä aina kesäkuukausilla, kun tuotanto niissä on hyvää. No, mitä lämmitykseen tulee, niin meidän kohteet on kaukolämmössä tai maalämmössä. Ja meillä on sopimukset sitten joko suorat sopimus itsellämme paikallisten kaukolämpöyhtiöiden kanssa tai tällaisissa monikäyttäjäkohteissa, niin sitten
lämmitys tulee sitten hoitovuokrassa. Kuulostaa hyvältä. Sieltä ei ainakaan ole sitten tulossa mitään ikäviä yllätyksiä. Näin. Sitten jos miettii vielä tätä teidän konseptin defensiivisyyttä, niin miten sä kuvailisit sitä ja onko teillä niin kuin katsoa näitä teidän myymiä tuotekategorioita, niin onko siellä joku enemmän defensiivinen kuin joku toinen? No yleisesti ottaen me myymme edullisia tavaroita ja meillä on ollut myös tietoisia valintoja sillä tavalla, että meiltä ei oikein mistään kategoriasta löydy kovin kalliita tuotteita. Ja näin tällä tavalla koko meidän se valikoima on varsin defensiivinen. Meidän tuotteista valtaosa, niiden myyntihinnat on alle 10. Ja se tarkoittaa sitä, että puuilossa ostamista ei tarvitse vähentää säästäväisyysmielessä. On tuttua, että halpakauppakonseptit ylipäätään pärjää matalasuhdanteessa saatikka lamatilanteessa sen takia, että kun säästäväisyys lisääntyy ja hintatietoisuus kasvaa. Puuilon valikoimalle ominaista vielä se, että me tarjotaan sellaiset tavarat, jotka ehkä auttaa ihmisiä myös säästämään. Mä tarkoitan sitä, että meillä on paljon nikkarointiin, korjaamiseen, fiksaamiseen liittyvää sekä työkaluja että tarvikkeita ja välineistöä. Ja tällä tavalla me nähdään, että nämä ajat on meille suhteellisesti tai pärjätään suhteellisesti paremmin kuin toimiala. Ainakin Q2 kehityksen perusteella näyttää siltä. Mitäs sitten loppuvuonna marraskuussa Ruotsalan Juula on avaamassa ensimmäisen myymälän Vaasaan? Ja tarkoitus ilmeisesti heillä nostaa sitä myymäläverkostoa 20 seuraavan 3 vuoden aikana. Niin millaisena vastustajana se näyttää Juula ja kuinka lähellä teidän konsepti on heidän kanssaan ja kuinka helppoa tällä uudella brändillä on laajentua ihan uudelle markkinoille? Juula uutena tulijana, mutta kuten myös kaikki muut kilpailijat, me seurataan hyvinkin säännöllisesti, ei vaan suomalaisia kilpailevia konsepteja, mutta myöskin Suomen ulkopuolisia. Yhtäältä nähdään, mitä tehdään, mutta toisaalta oppiaksemme niistä. Puilo on vanha yhtiö, 40-vuotinen yhtiö, ja me ollaan nähty suomalaisten kilpailijayhtiöiden laajentumista. On avattu kauppoja eri puolelle kylää tai ihan naapuriinkin. Ja varsin hyvin tiedetään kokemusperäisesti, että miten ne vaikuttaa meihin. Juula on yksi kilpailija. Toki kunnioitamme häntä ja heitä ja me suhtaudutaan vakavasti. Mutta kuitenkin meidän konsepteissa on eroavaisuuksia. Meidän valikoima on laajempi ja meillä on myynnissä sellaisiakin tuotekategorioita, mitä he eivät edusta. Siellä on heillä päällekkäisyyttä meidänkin valikoiman kanssa, mutta niin on ollut aiempikin kilpailijoiden ja olemassa olevien kilpailijoidenkin valikoimassa varsin paljon päällekkäisyyttä meidän valikoiman kanssa. Me nähdään edelleenkin, että meidän konsepti on erilainen ja me keskitytään oman konseptin kehittämiseen. Sinällään kilpailu ja uusien kilpailijoiden tuleminen markkinaan on erityisesti loppuasiakkaan kannalta aina toivottavaa. Vielä, että kuinka helppoa se on täysin uudelle markkinoille tullut. Joo, historia on näyttänyt sen, että toiseen markkinaan, oman kotimarkkinan ulkopuolelle lähteminen on tapauksesta riippuen on haastavaa. Markkina voi tulla monella tavalla avaamalla myymälöitä tai ostamalla olemassa olevan myymäläverkoston kilpailijan. Se vaatii työn, se on vuosien määrätietoinen työ tarvii, että se tunnettuus ja asiakkaat löytävät uuden kilpailijan. On hyvä nähdä, että uusi kilpailija, joka tulee markkinaan, niin heidän vaikutus jakaantuu toimialalla toimivien olemassa olevien kilpailijoiden kesken eri tavoin. Eli se uuden tulijan vaikutus sirpaloittuu. Just näin. Sitten vikana kysymyksenä vedetään vielä vähän yhteen, mitä tässä on jo puhuttu, niin silloin toukokuussa annoitte sen negatiivisen tulosvaroituksen ja viime viikolla positiivisen tulosvaroituksen, niin mikä teidät yllätti tässä, että ohjeistusta vedettiinkin nyt takaisinpäin ja toisaalta, että miltä se loppuvuosi nyt näyttää sitten tämän ohjeistuksen perusteella? Joo. Palaan hieman menneeseen kevääseen. Tuli paljon tällaisia ennalta arvaamattomia asioita, jotka vaikutti yhtäältä niin kuin asiakas
käyttäytymiseen tai arvioimme sen, että tulee vaikuttamaan. Ja oli sellainen jännittynyt ilmapiiri johtuen pääasiassa Ukrainan sodan alkamisesta. Siellä oli raaka-ainepuolella haasteita ja toimitusketjuun ennustettiin tulevaa ongelmia, mutta asiakaskäyttäytyminen ylipäätään oli varovaista. Kevät viivästyi ja samaan aikaan, kuten todettu, niin meilläkin tuli ennätysmäärä tavaraa, osittain myöskin suunnitellusti varastoon, koska oltiin aiempana vuonna varauduttu silloin olemassa olevien ongelmien takia. Nämä yhteensä vaikuttivat siihen että, ja aiheuttivat sen, että me tehtiin uusia arvioita, erityisesti huhtikuun huonon myynnin takia, että me ei tulla pääsemään meidän aiemmin annettuun arvioon tällä tilikaudella. Kun alkusokki oli ohi, kevät tuli, puilolla oli erittäin hyvä saatavuus, meidän hintataso, meidän markkinointitoimi, meillä oli hyllyt tursollaan, aiheutti sen, että ja sitten sanon vielä, näissä olosuhteissa meidän konsepti, meidän valikoima hintataso osoittanut toimivuutensa, niin aiheutti taas kovan myynnin kasvun ja tätä kautta myöskin erittäin hyvin menneen Q2 ja myöskin, kuten kerrottu, niin hyvän elokuun, joka on meillä taas sitten Q3 ensimmäinen kuukausi, niin arvioitiin, että meidän on syytä nyt nostaa meidän tulosohjeistusta, koska näyttää siltä, että se aiempi ohjeistus ei ole enää validi. Hyvä ja hienoa, että näin päin nostitte eikä laskettu lisää. Näin mekin nähdään ja myöskin mitä tulevaan tulee, niin me uskotaan, että näissäkin hankalissa olosuhteissa ja säästäväisyyden hintatietoisuuden lisääntyessä, niin meidän tyyppinen konsepti ja puilo uniikki valikoima toimii varsin hyvin. Kiitos Juha haastattelusta. Kiitos.